Wentworth ja viimeinen kierros suomalaisittain. Mennään nyt ensin Roope kakkoon. Roope lähti plus 2 tuloksesta ja tavoittelemaan ihan sitä isoakin nousua, koska pakka oli aika tiiviinä. Pallon lyöminen aivan uskomattoman hienoa, mutta putteri tänään aivan umpi jäässä kuin Rovaniemen tori. Ei saanut Roope mitään aikaisessa greeneillä. Oliko lopulta sitten 2 birdiä ja 2 pokia. Kortissa 72 lyöntiä jälleen. Sijoitus pysyy aika lailla samana. Kuitenkin hyvä 4-kerroksen tapahtuma Roopelle ja paljon positiivisia juttuja lähtee matkaan. Myös hyvä shekki ja se on tärkeä, ehkä noin 15 tonnia sinne rahalistalle. Huomenna Roopella US Openin karsita. Mikko Ilonen tapaa Walton Heatin kentällä täällä Lontoossa 36 reikää. Nyt kysytään Roopelta, mikä meininki? Roope kakko, tasainen viikonloppu sen perjantai-chipin jälkeen. Varmaan kovempaa nousua toivoit viikonloppuna. No aina sitä toivoo. Aina sitä toivoo mahdollisimman hyvää, mutta pitää olla ihan tyytyväinen, että mielestäni siinä pelissä oli jo ihan hyviä elementtejä kuitenkin. Niin tänään vähän taisi viheriölle jäädä muutama lyönti, mutta kuitenkin aivan uskomattoman hienoa pallon lyömistä. Millainen päivä sulla oli kokonaisuudessa? No joo, kyllä joo, tuntui tänään, että tuntuu, että joka vuosi tulee yksi semmoinen niin todella huono puttipäivä, että se oli kyllä tänään, että ei mennyt läheltä eikä mennyt kaukaa, että en muista, että noin paljon putteja olisi pannut ohi pitkään aikaa, mutta positiivista on se, että kuitenkin lyöminen oli hyvää ja mun mielestä pallo oli aika hyvin hanskassa, että tiesin suurin piirtein, että mihin se lähtee. Iso hieno tapahtuma, pääsi 4 päivää kokemaan sitä. Millaisena muistona Wentworth jäi nyt mieleen eka kerran osalta? No tosi hyvä, että kyllä tässä nyt tietysti taas paljon tuli oppia, että ensi vuonna tietää varmaan aika paljon paremmin, että toivottavasti pääsee takaisin tänne. Että totta kai, kyllähän tuossa on etu jätkillä, jotka on tätä paljon hinkannut, että kyllähän tämä rupesi tuntuu koko ajan niin kuin paremmalta ja kenttää, että greeneille on syytä keksiä jotain lääkettä ensi vuotta. Lontoosta et pääse vieläkään pois, huomenna US Openin karsita 36 reikä. Kuinka tärkeä tapahtuma tämä on sulle tällainen, päästä sinne hyökkäämään kohti maailman isomman kisapaikkaa? No se on, sanotaan näin, että siinä on se on itse asiassa hieno mahdollisuus, mutta mä en ole nähnyt niitä kenttiä, että taas tullaan siihen, että siellä on jätkiä, jotka on hinkannut aika monta kertaa ne, ja mä en ole pelannut kertaakaan, että enkä ole sarkarundeja pelannut siellä, että kyllähän mä vähän alta vastaan lähden liikkeelle, että tarkoitus olisi tänään mennä vähän kävelemään niitä kenttiä, että kaikki panaa likoon, että siellähän peli on aika selvää, että se on joko lähtee tai sitten ei lähde, että ihan kiva lähteä kuitenkin pelaamaan hyviä kenttiä pitäisi olla. Suomi-Venäjä M-finaali illalla, se on varmaan päivän tärkeä tapahtuma, millaista odotat sitä? No varmaan aika tiukkaa, että toivottavasti mitä pidemmälle se pysyy maalittomana tai että jos Suomi saa ekan maalin, niin se varmaan kello rupeaa pelaa Suomen puolelle. Et Venäjä on ollut Suomelle aina perinteisesti hyvä, että nyt tietysti Venäjä on loistava nippu kasassa, mutta niin tuntuisi olevan Suomellakin, että tulee varmaan aika tiukka peli, vähän maallinen. Jos on pakko laittaa 100 euroa tulosveto, niin minkä tuloksen valitsit? Mä luulen, että se menee itse asiassa, jos Venäjä voittaa, niin sitten se päättyy paljon, jos Suomi voittaa, niin se on 3-0 Rinne. Joo, 3-0 Suomelle. Kiitos, Roope. Yes, kiitos.